ja käytännön ohjeita kohti kevättä. Ja tähän alkuun sen verran, että tämä tilaisuus tullaan nauhoittamaan myös täällä Teamsissa, eli tämä myöskin teille kaikille tiedoksi tässä vaiheessa. Ja myöskin pyydetään, että laitetaan kamerat alas, paitsi täällä linjoilla olevat, ketkä täällä esiintyy, ja myöskin mikit kiinni, niin vältytään mahdollisimman paljon kaikilta äänihäiriöiltä. Ja mun nimi on Tomi Niemi, toimin Expomarkin toimitusjohtajana, ja meitä on täällä tämän Pohjoinen teollisuustapahtuman ydintiimi paikan päällä, ja meillä on vähän jokaisella omat puheenvuorot. Ja nyt mä joudun tässä heti pyytää pientä teknistä apua, niin tämä slide-esitys ei enää mulla tässä tällä hetkellä. Mutta ei se mitään, ei ole pahoja ongelmia. Näin. Ja Tiinalta nyt vielä tästä tuommoinen nopea kuittaus tuli, että nyt slide-esitys lähti näkyviin. Hyvä. Ja meidän iltapäivän agenda on lyhyesti, mä alustan muutamalla sanalla tästä tapahtumasta. Sen jälkeen myyntipäälliköt Nina Nurminen ja Marko Masalin tulee tervehtimään teitä myöskin. Ja sitten päästään ehkä siihen sellaiseen yhteen tärkeäseen työkaluun, eli tähän ESO-verkkopalveluun, josta meidän palveluvastaava Iiris Kleemola sitten kertoo tarkemmin. Sitten Ahon Tiina, meidän ohjelma- ja markkinointipäällikkö, vähän tuosta teidän oman osallistumisen markkinoinnista ja yhteistyöstä meidän muiden kanssa, niin kertoo siitä vähän lisää ja myöskin tuosta meidän kokonaisohjelmasta, mitä siellä tapahtumassa on. Ja sitten vielä Iiris lopuksi kertoo yleisiä ohjeita vähän, että mitä, missä, milloin. Ja meillä on tuossa Masalinin Marko chatti vastaavana, niin laittakaa sinne myöskin kysymyksiä tulemaan saman tien, kun niitä teille herää. Marko vastailee kysymyksiin sieltä sitä mukaan, kun vastauksia löytää. Ja sitten myöskin aina jokaisen osuuden jälkeen voidaan sitten ottaa lyhyet kysymykset myös ihan mikin kautta, jos sellaisia tulee. Voi vaikka nostaa sit sitä kättä sieltä ylös Teamsista, niin päästään sitten eteenpäin. Mutta ensinnäkin mahtavaa, että te olette valinnut Pohjoinen teollisuustapahtuman yhdeksi teidän markkinoinnin ja myynnin kanavaksi. Ja kun tuosta vähän katsoo, että miksi kohtaamismedia, niin me uskotaan tosi vahvasti, että kohtaamismedia ja tapahtumat on se sosiaalisin, tuloksellisin ja elämyksellisin media, minkä vuoksi tekin olette varmasti tämän tapahtuman valinnut. Tänään, kun me tässä mennään tätä hommaa vähän eteenpäin, niin myöskin meidän yksi Expomarkin iso teema on yhdessä tekeminen. Eli myöskin toivotaan, että olette rohkeita niiden kysymysten kanssa ja varsinkin tuolla markkinoinnin puolellakin, mistä Tiina tulee puhumaan, niin tehdään sitten yhdessä niitä markkinoinnin toimenpiteitä ja ollaan sitten erittäin loistava ja onnistuneen tapahtuman kanssa sitten toukokuussa Oulussa ja saadaan niitä tuloksia aikaiseksi myös sinne teidän liiketoimintaan. Ihan lyhyesti yleistä tästä Pohjoinen teollisuus 24 tapahtumasta. Ollaan siis toukokuun 22. ja 3. päivä Ouluhallissa ja niin kuin sanoin tämän yhdessä tekemisen, niin meillä on myös paljon yhteistyökumppaneita, kenen kanssa tehdään tätä tapahtumaa. Tuossa muutamia on ihan lueteltunakin ja sitten tosi tärkeää tehdä teidän näyttelijäasettajien kanssa tätä tapahtumaa yhdessä. Tapahtumalla on pitkä historia. Ollaan 14 kertaa tekemässä tätä tapahtumaa, eli vuodesta 1996 alkaen ollaan tapahtumaa Oulussa järjestetty. Ja meillä tulee olemaan tapahtuma hyvin todennäköisesti Ouluhalli taas loppuun myyty ja meillä tulee olemaan yli 300 näyttelijäasettajaa paikalla. Toivotaan, että saadaan kävijöitä myös yhdessä teidän kanssa hankittua sinne runsain joukoin ja sitä kautta hyvä tapahtuma aikaiseksi. Meidän ydintiimiin tämän tapahtuman osalta kuuluu tosiaan myyntipäälliköt Nina Nurminen ja Marko Masalin ja sitten ohjelma- ja markkinointipäällikkö Ahon Tiina ja sitten palveluvastaava Iiris Kleemola. Ja sen lisäksi tietysti meidän omasta porukasta myös muu henkilökunta on kädet savessa tekemässä tätä tapahtumaa ja sen lisäksi iso määrä yhteistyö- ja palvelukumppaneita.
Mutta tässä niin lyhyt alustus mun puolelta ja vielä kerran lämpimästi tervetuloa ja on tosi mukava nähdä, kuinka paljon teitä on tullut tähän tilaisuuteen ja toivottavasti saatte hyötyjä tästäkin tilaisuudesta irti onnistuneen messuosallistumisen eteen. Ja nyt mä päästän tuon myyntipäällikön Nina Nurmisen tervehtimään teitä, niin päästään jatkamaan ohjelmaa eteenpäin. Tervehdys vaan. Nyt en tiedä, kun en näe itseäni tästä näytöltä, että onko minusta puolikas pää suurin piirtein vaan näkyvissä, mutta tosiaan minunkin puolesta tervehdys ja on siis Nina Nurminen ja mun vastuualueena on Expomarkin teollisuustapahtumien myynti ja tässä tapahtumassa etenkin niin kuin sisätilojen osalta. Ja täytyy kyllä todeta, että tätä tapahtumaa on ilo yhdessä teidän kanssa koota ja kasata, että kiitos siitä teille jo kaikiselle tässä kohtaa ja se, että nyt vaan toivotaan kovasti teille tsemppiä messuvalmisteluihin ja muutenkin aurinkoista keväänjatkoa ja tavataan sitten paikan päällä siellä Oulun hallissa toukokuussa. Minun puolesta moikka! Ja tervehdys myöskin munkin puolesta, eli itse olen Marko Masalin ja Pohjanteollisuus vastaan niin näistä ulkoalueista ja järjestelytoiminnasta jonkun verran. Päävastuu mulla on tuo metsäalan ProForest-tapahtuma siellä Kalajoen suunnalla aika lähellä pyöritään, mutta nyt tosiaan Oulussa ulkoaluetta ja järjestelytoimintaa. Ja on ollut mukava tehdä tällä porukalla tämä homma ja parin kuukauden päästä ollaan messua sitten. Ja mulla ei itsellä mitään, mä seuraavaksi haluan tulla Iirikselle, mikä sitten saa kertoa vähän enemmän muista messuasioista. No niin, hei, terve vaan kaikille. Varmaan onkin jo tuttu kasvo osalle teistä viime kerran Pohjoinen teollisuustapahtumasta. Osan kanssa ollaan varmaan oltu puhelimitse yhteydessä ja sähköpostitse. Eli jos olette meidän Aspaan ollut yhteydessä, niin meikäläinen luultavasti siellä ollut teidän kysymyksiin vastaamassa. Mutta tosiaan, jos mennään suoraan asiaan, eli voitaisiin ihan ensimmäisenä käydä meidän e-shoppia läpi. Eli e-shop on näytteille asettajien tärkein työkalu. Ja mikä se e-shop käytännössä on? Mä toivon, että valtaosa teistä on jo päässyt siihen jonkin verran tutustumaan, mutta jos ei, niin ei hätää, vielä on hyvin aikaa. Mutta tosiaan e-shop on teidän näytteille asettajien asiointipalvelu ja tärkein elementti siellä on noi tuotteiden ja palveluiden tilaaminen teidän messuosastolle. Et sieltä pystytte tilaamaan ihan osastoista siivoukseen ja somisteisiin. E-shopissa pääsette hallinnoimaan teidän osallistumista, eli siellä pääsee jakamaan käyttöoikeuksia sitten muillekin yrityksen henkilöille tai sitten rakentajille. Katsotaan kohta, että miten se käytännössä toimii. e-shopin kautta pääsette myös markkinoimaan teidän osallistumista, eli sieltä löytyy nämä meidän yritysprofiilisivut, joita käydään kohta sitten läpi vähän tarkemmin. Ja tuolla yritysprofiilien ylläpidossa pääsette myöskin vinkkaamaan teidän oman osastonne ohjelmasta, mikäli teillä semmoista siellä on. Ja sitten e-shopin kautta pystytte myös noita alanäytteille asettajia hallinnoimaan. Sitten voitaisiin vähän käytännössä katsoa, että miltä tämä e-shop näyttää. Eli ihan ensimmäisenä teidän tulee rekisteröityä. Voitaisiin hypätä suoraan tänne e-shopin puolelle katsomaan. Eli rekisteröitymislomake näyttää tältä. Ja koska mä oon tämän jo tehnyt, niin mä en pysty sitä uudestaan tekemään. Eli jos yritätte rekisteröityä uudestaan samalla sähköpostilla, niin se alkaa herjaamaan teille. Eli kun mä oon jo rekisteröitynyt, niin mä hyppään suoraan tänne kirjautumispuolelle. Ja kun mä kirjaudun sisään, niin näkymä on tämän näköinen. Tähän tulee suoraan kaikki tapahtumat,
missä mä oon yhteyshenkilönä, ja sitten näihin omiin ilmoittautumisiin pääsee myöskin täältä sivun ylälaidasta omat sivut ja omat ilmoittautumiset. Ja täältä päästään sitten hyppäämään tänne Pohjoinen teollisuus tapahtuman työtilaan, mikä näyttää tältä. Tässä on etusivulla asioita, mitä me ollaan nostettu esille. Nämä saattaa tässä matkan varrella vähän muuttua. Ja täällä ylhäällä näkyy teidän yritys sekä sitten osaston numero. Jos se sattuu unohtumaan, niin sen pystyy siitä tarkistella. Sitten täällä kohdassa 1 näette teidän osallistumisen tiedot ja sitten tilaukset. Siinä vaiheessa, kun te olette tilauksia tehnyt, niin ne tulee sitten tänne näkyviin. Ja siellä näkyy myöskin sen tilauksen vaihe, että jos te olette sen tehnyt, mutta me ei ole sitten vielä hyväksytty, niin se näkyy, että missä vaiheessa se tilaus on menossa. Sitten täällä kohdassa 2 lisää käyttäjiä. Pystytte tosiaan lisäämään näitä käyttäjiä, eli ei muuta kuin sähköpostia, nimi ja sukunimi ja lisää käyttöoikeus, niin sitten tälle henkilölle lähtee sähköpostiin sitten vahvistuspyyntö, niin kuin tässäkin näkyy. Meillä on meidän myyjä on vahvistanut kutsun tuon sähköpostin kautta, ja Tiina ei ole vielä sitä vahvistanut, niin se näkyy täällä tilassa, että odottaa vahvistusta. Ja nyt jos mä sanoisin Tiinalle, että hei, voitko käydä vahvistamassa, ja Tiina sanoi, että no en mä sitä löydä enää, niin sitten vaan lähetetään kutsu uudestaan, niin sitten pääsee sillä. Ja tänne pystyy tosiaan niin monta käyttöoikeutta lisäämään, kun on tarve. Sitten tässä on ehkä se tärkein eShopin elementti, eli nämä tuotteiden ja palveluiden tilaamiset. Tähän nousee ensimmäisenä kaikki tuotteet, mitä on tilattavissa, ja sitten kun vähän scrollataan alaspäin, niin täällä näkyy nämä tuotekategoriat. Ja täällä pääsee sitten tutkimaan, mitä kaikkea on tarjolla. Ja tämä tilaus on erittäin simppeli. Leikitään, että me halutaan baarituoli ostaa, niin sitten vaan lisätään se tilaukselle. Se pomppaa tänne meille oikeaan alareunaan, avataan yhteenveto, jes, näyttää hyvältä, siirryt tilaamaan. Sitten me ajatellaan, että ei vitsi, että me halutaankin kyllä 2 baarituolia, niin tuosta pystyy sitten vielä lisäämään. Sitten mikäli on jotain lisätietoa, mitä haluatte ilmoittaa, ja sitten jos laskulle haluatte jotain tiettyä viitettä, sitten vaan vahvistatte tilauksen, meille lähtee siitä tieto, ja me käydään se vahvistelemassa, ja sitten se näkyy teillä vahvistettuna juurikin tuolla ykköskohdassa, eli osallistumisen tiedot ja tilaukset. Ja tosiaan täällä eShopissa on lähestulkoon kaikki palvelut ja tuotteet, mitä meidän messuille pystytte tilaamaan, paitsi ravintolatilaukset. Jos hypätään takaisin tuonne meidän esitykselle, niin ravintolatilaukset tosiaan menee suoraan tämmöisen erillisen lomakkeen kautta. Mä oon nyt sen linkannut tähän, mutta se löytyy myöskin tuolta meidän nettisivuilta, tuommoiselta sivulta kuin tietoa näytteelle asettajille, mikä myöskin toivottavasti on monelle teistä jo tuttu. Siellä on tosi paljon hyvää informaatiota, mutta jos käydään nopeasti tsekkaamassa toi ravintolapalveluiden lomake, niin se näyttää tältä, ja sitten vaan tuosta mennään sisälle. Ja tämä on myös hyvin yksinkertainen. Tästä jos vaikka tilataan pari kahvilipuketta, lisätään ostoskoriin, ja sitten täällä täyttelette kaikki tiedot. Ette pääse varmaan edes eteenpäin, jos ette täytä kaikkia tietoja, ja myöskin sitten, jos laskutustiedot on väärin, niin ravintola siitä sitten laskuttaa lisävelotuksen, jos joutuvat tekemään uuden laskun. Ja sitten tuossa oli vielä muutama huomio näistä ravintolalipukkeista. Eli niitä pystyy tosiaan varaamaan
etukäteen tuolla lomakkeella 8.5. mennessä. Ja sitten pyydettäessä ravintola myöskin lähettää ne liput teille etukäteen, mikäli haluatte 5 euron kuluja vastaan. Mutta sitten lipukkeita on myös saatavilla rakentamis- ja messupäivinä tuolta alakerran kahvilasta. Ja ainoastaan käytetyistä lipukkeista sitten laskutetaan. Ja tosiaan niin kuin tuossakin mainitaan, niin ravintola pyytää laittamaan sähköiselle lomakkeelle täydelliset laskutustiedot. Et mikäli ne sitten on puutteelliset, niin siitä lisävelotusta sitten tulee, jos uusi lasku joudutaan laittamaan. Ja tärkeä muistutus on tuo anniskeluoikeus, eli Nallikari Oy:llä on anniskeluoikeus koko Ouluhallissa, eli omia alkoholijuomia ei tule nauttia messuosastoilla ja ne tullaan keräämään järjestyksenvalvojien toimesta sitten sieltä pois, jos tämmöisiä löytyy. Mutta mun puolesta itse asiassa joo. Hei Marko, onko siellä kysymyksiä mulle? Tämä ehkä menee tuonne Ninalle, mutta oli tullut kysymys tämä aloituspakettiin, mitä kuuluu tai mitä osastolle on tulossa. Että auttaa niin kuin sen suhteen selvittämään, mitä otetaan mukaan, mutta se... Onko tässä kyse niin kuin, tuosta pakettiosastosta vai messustartista? Mitä, niin kuin, mistä näkee listauksen siitä, mitä omaan aloituspakettiin kuuluu tai mitä osastolle on jo tulossa? Okei, eli jos olette Ninan kautta, kun olette tilaillut tai Markon kautta, jos olette ulos tulossa, niin sähköpostiin on tilausvahvistus tullut, niin siinä näette, että mitä sinne on jo tulossa, mutta kaikillehan teille kuuluu tuo messustartti, eli siinä on rekisteröinti ja näkyvyysmaksu sekä sitten perussähkö, eli sitä ei tarvitse erikseen tilata. Ja Nina täällä kommentti vielä. Eli tämä koskee tietysti sisätilojen osastoja, että sitten jos on ulko-osasto, niin siellä on sitten taas ne sähköliittymäasiat erikseen, mutta niistäkin löytyy tosiaan, niin kuin Iiris sanoikin, niin tilausvahvistukselta löytyy, mutta jos jää jotain vielä niin kuin kysymystä senkin jälkeen tai tilausvahvistus on kadoksissa, niin laittakaa toki vaikka mulle on sähköpostia tai kyllä, eli myös Aspaan tai Ninalle sitten viestiä, jos tilausvahvistus on hukkunut, niin laitetaan se ehdottomasti sitten uudelleen. Ja sama, otetaan tähän kanssa yleisesti tämä kysymys, että koska kaluset tilaukset pitää olla tilattuna? Joo, toi oli erittäin hyvä kysymys. Eli niin kuin mä tuossa mainitsin äsken, me oltaisiin myöhemmin tulossa siihen vielä, eli meillä löytyy täältä pahoittelut, nyt mä tässä vähän seikkailen. Eli täältä näyttää meidän verkkosivujen etusivu ja täältä kohdasta näytteelle asettajille, tietoa näytteelle asettajille, niin tämä on näytteelle asettajan hyvä muistilista. Ja täällä on tosiaan nuo päivämäärät, milloin tilaukset olisi hyvä olla tehtynä. Eli meillä on nykyään tuommoinen hinnoittelujakso portaikko, eli hinnat nousee mitä lähemmäs mennään tapahtumaan. Eli suosittelen ehdottomasti, että kuukauden sisään teette tilaukset, niin säästätte sillä rahaa. Eli 13.4. vähän reilu kuukauden päästä hinnat nousee sitten 20% ja toukokuun alussa 50% ja sitten viikko ennen tapahtumaa niin 100%. Mutta täältä sen pystyy sitten tarkistamaan tältä sivulta ja monet muutkin asiat voi sitten täältä tarkistella. Oliko tässä kohtaa vielä muita kysymyksiä tullut chattiin? No, ei ollut varsinainen kysymys, mutta Saanalta erittäin hyvä kehitysvinkki, että saisiko tuonne eShopiin suoraan myöskin tämän osallistumisen tilausvahvistuksen tiedot, että näkyisi myös sieltä järjestelmästä. Joo, kyllä on itse asiassa ollutkin niin kuin ajatuksena, että sinne saataisiin niin kuin tämmöisiä dokumentteja sekä sitten teidän niin kuin karttapaikkoja tai karttaa, missä näkyy teidän osasto, niin toivon mukaan se on sinne jossain kohtaa tulossa, mutta kiitos kommentista, se olisi kyllä mahtavaa, kun sellainen saataisiin joku päivä.
Sitten jos jollain on vielä kysymyksiä, niin voi huikata vaikka mikin kautta tai sitten jos myöhemmin tulee niin chattiin, niin katsotaan sitten. Mutta mä jatkan tuosta eShopista ja siellä tehtävistä toiminnoista Tiinan osuuden jälkeen, niin palataan ihan pian niihin, mutta seuraavaksi Tiina ja markkinointi. Tervehdys ja jutellaan vähän myös markkinoinnista ja viestinnästä. Eli pääsääntöisesti olisi tosi tärkeää, että viestitte omasta mukanaolostanne ja myös itse markkinoitte sitä omaa osallistumistanne ja kerrotte kaikille mahdollisille asiakkaille, sidosryhmille, että mistä teille löytyy sieltä messuilta, eli myöskin messuosaston numero tietenkin on semmoinen, mitä saattaa moni kaivata. Ja on todettu, että messuilla on tuhansia potentiaalisia asiakkaita 2 päivässä, että yritetään tavoittaa mahdollisimman paljon heitä itse kukin. Me tietenkin markkinoidaan tapahtumaa hyvin monikanavaisesti, eli me tehdään printtimarkkinointia lehdessä. Meillä on esimerkiksi ProMind on meidän yhteistyökumppani, heidän lehdessään on markkinointia Materia-lehdessä, Eurometall-lehdessä, Enertech-lehdessä, Kivirok-lehdessä, Automaatioväylässä, Talouselämässä ja vielä tulee Helsingin Sanomien teollisuusliitteeseenkin tapahtumasta viestiä. Eli näistä lehdistä muun muassa löytyy tapahtumasta jo ihan markkinointimainoksia, mutta myös pieniä artikkeleita. Sitten me yritetään semmoisella hyvin matalan kynnyksen periaatteella auttaa myös teitä markkinoimaan sitä omaa osallistumistanne. Eli me ollaan tehty valmiiksi bannereita, näytän kohta mistä ne löytyy, logoja ja teidän käytössä on myöskin valokuvia vuoden 2022 tapahtumasta ja niihin teillä on myös vapaa käyttö. Palataan tuohon ihan kohta. Sitten meillä on tietenkin Facebook ja LinkedIn aktiivisessa käytössä. Ja pyytäisin, että tykätkää meidän postauksista ja jakakaa niitä. Ja on ollut ihan älyttömän kiva huomata, että toki olette paljon jo jakaneetkin näitä meidän postauksia, myös tykänneet niistä. Ja me jaetaan, myöskin sit tykätään teidän postauksista, että tehdään ristiinmarkkinointia tässä, niin näytään myös tuolla somemaailmassa. Me aloitetaan myös ihan maksettu digimarkkinointi tässä kuussa, tämän kuun lopussa, ja sitä jatketaan 2 kuukautta, ja se on hyvin kohdistettu nimenomaan ajatellen sitä kävijäkuntaa, joka tuolla messuilla on perinteisesti käynyt, ja tietysti heidän sidosryhmiin myöskin, niin myös sitä kautta yritetään tavoittaa suuri määrä kävijöitä meidän tapahtumaan. Nyt me myöskin näytään Kärppien pelissä ensimmäistä kertaa, että jos siellä käytte katsomassa peliä, niin toivottavasti huomaatte meidän mainoksen myös siellä. Ja tuohon Iiris viittasikin, että messukävijöitä kiinnostaa tosi paljon tietää hyvissä ajoin, mitä näyttelijäasetteilla on tarjolla siellä messuilla. Eli se olisi tärkeää, että käytte täyttämässä ne ovat yritysprofiilisivunne ja tällä tavalla pystytte hyödyntämään maksuttoman näkyvyyden tapahtumassa. Sitten meillä on myöskin tämmöinen hyvin perinteinen tapa otettu käyttöön. Eli meillä on eri lehtien välissä, mitkä näette tuossa nuo lehdet, kaikki ei ole tosin lehtiä, niin lähes 30 000 siis kartonkista printtikutsua siellä. Eli toivomme, että tämä herättää myös hyvin huomiota. Ja kutsuja on vielä jonkin verran Expomarkilla, jos niitä tarvitsette, ihan noita kartonkisia perinteisiä kutsuja, mutta kuten Iiris tuossa mainitsi, niin hyvin helppoa on kutsua asiakkaita ja sidosryhmiä myöskin e-kutsun avulla, ja Iiris vielä ihan kohta näyttää, että miten se käytännössä toimii. Ja sitten joillekin on teettänyt ihan valmiita PDF-iä, kuten Norkaman käyttöön, eli voitte myös sähköisesti jakaa kutsua, mutta tässä on monta tapaa muistuttaa asiakkaita messuista. Mutta tässä yritän korostaa sitä, että Pohjoinen teollisuustapahtuma on meidän yhteinen juttu. Eli viestitään ja markkinoidaan siitä yhdessä. On tosi tärkeää, että tekin teette sitä omalta osaltanne, koska nimenomaan te tiedätte omat asiakkaanne kaikista parhaiten.
Eli olisi mahtavaa, kun kertoisitte verkkosivuillanne ja somessa siitä, että osallistutte tapahtumaan. Ja koska tuolla pankissa, materiaalipankissa, minne kohta menen, niin siellä on logoja, niitä voi laittaa allekirjoituksen yhteyteen sähköpostiin tai vaikkapa ilmoituksiin, jos teillä on lehdessä. Ja mä laitoin teille helmikuun näyttelijäasettajakirjassa, kirjoitin pienen kutsun tai tekstipohjan, mitä voitte suoraan hyödyntää, että muistutetaan silläkin tavalla asiakkaita. Ja valmiit logot ja bannerimateriaalit löytyy materiaalipankista ja mennäänpäs katsoa, mitä siellä on. Eli täältä löytyy logot. Sieltä löytyy myös valokuvia vuoden 2022 tapahtumasta ja siellä löytyy bannereita. Eli nämä on suoraan ajateltu teitä, eli näissä on sanottu, että olemme mukana messuilla, tule sinäkin tai tervetuloa teollisuuden suurtapahtumaan. Ja Haluatko päästä joo, yes. Niin käykää ihmeessä kurkkaamassa toi materiapankki ja hyödyntäkää kaikkien materiaalia. Sitten mulla olisi teille toive tai pyyntö, että 7.5. olisi tämmöinen meidän yhteinen päivä, hyödynnetään joukkovoimaa, niin että me kaikki tehtäisiin somepostaus silloin. Niin mä uskoisin, että kun meillä on yli 300 näyttelijäasettajaa, niin varmaan näytään silloin aika runsaasti somemaailmassa. Niin pidetään mielessä tämä 7.5. ja tavoitellaan asiakkaita yhdessä silloin. Ja Tiina, yes. Saanko keskeyttää tässä kohtaa? Please. Tajusin, että 7.5. on tiistai. Joo, se on ihan random päivä. Miksi ajattelit, että se pitäisi olla joku muu? Ei kun tuossa lukee keskiviikko. Oikeasti? Joo. Et se onko se siis keskiviikkona 8.5. vai tiistai? Otetaan 7.5. Hyvä, että huomasit. Yes. Yes. Otetaan toi 7.5. ja unohtakaa toi keskiviikkopäivä tuossa. Eli 7.5. on meidän somepostaus. Hyvä, että tässä vaiheessa huomattiin. Ja sitten me tehdään myös messuliite yhdessä Promite-lehden kanssa. Ja se liite menee siis normaalin lehden välissä kaikille lehden tilaajille. Ja lisäksi liite on siellä messuilla kaikissa sisääntuloaulassa. Ja sieltä löytyy sitten näyttelijäasettajalista. Sieltä löytyy myös messualueen kartta. Ja siellä on myös meidän asiantuntijapuheenvuorot aikataulutettuna ja myös tämmöistä yleistä infoa messuista. Niin tämä on kiva ottaa mukaan, kun menette messualueelle ja sieltä löytyy silloin tietoa tapahtumasta. Ja tietysti tämä on kiva lukea, jos joku Promite-lehteä tilaa, niin myöskin jo ennen tapahtumaa tietenkin. Sitten me myös viestitään tapahtumasta monipuolisesti ja meiltä lähtee myös STT:n kautta mediatiedotteita ammatti- ja paikallismedioille. Ja huomioikaa, että te voitte tehdä myös oman mediatiedotteen, mikä me julkaistaan sitten tapahtuman verkkosivuille. Ja tästäkin on ohjeita varmasti tulee vielä, mutta se laitetaan meidän asiakaspalveluun, eikö vaan? Iiris ottaa niistä kopin ja sitten laitetaan ne tuonne meidän verkkosivuille. Eli sieltä eri mediat saa ne käyttöönsä, ei tarvitse tuoda paperiversioita sitten enää messuille mukana. Sitten me laitetaan medialle myös kutsu tapahtumaan. Ja toivotaan tietenkin, että kiinnostuvat meistä ja nimenomaan teistä näyttelijäasettajista. Sitten, ja toivotaan tietysti, että tulevat vaikka kuuntelemaan meidän asiantuntijapuheenvuoroja siellä. Uudestaan vielä laitoin tuonne, että seuraa, tykkää tapahtumasta ja jaa meidän päivityksiä sekä Facebookissa että LinkedInissä. Ja kun viestit, niin ihan kiva on käyttää tuota hashtagia, eli POTE24. Ja sitten pari sanaa meidän asiantuntijapuheenvuoroista. Me ollaan saatu huikeita puhujia sinne. Ohjelma yritetään julkaista ensi viikolla tapahtuman verkkosivuilla, mutta yleisesti voisin sanoa, että puheenvuorot on hyvin ajankohtaisia. Siellä on puheenvuoroja energiasta ja siellä nimenomaan nousee esille vety, kuin myös tuulivoima, sitten kyberturvallisuus, Pohjoisen Suomen suurhankkeet, eli tämä suurhankeinfo me tehdään yhdessä
Oulun kauppakamarin kanssa. Meillä on puheenvuoroja kaivosteollisuudesta, kunnossapidosta ja huoltovarmuudesta. Niin yrittäkää myös tulla kuulolle, jos puheenvuoroista löytyy kiinnostava aihe. Minusta tuntuu, että seuraava slaidi taitaa olla niin, että Iiris jatkaa. On tuossa kysymyksiä, niin kuunnellaan mitä Marko tuolta sanoo tai kysyy. Eli Maria on pistänyt Tiinalle kysymyksen, Yes. että olisiko Mediapankin bannereihin mahdollista saada kuvakoossa myös LinkedInin vaakakuva koko 1200 × 630, eli 1.91/1. Yes. On ilman muuta mahdollista. Ilman muuta laitetaan. Onko muita yhtä helppoja toiveita toteuttaa? Ja kiertotaloudesta puheenvuoroja siis. Mistä Kiertotaloudesta. Aivan oikein. Joo, juuri näin. Hyvä. Kiertotalous on ehdottomasti mukana ja kiertotalousareenahan on siellä omalla messa-alueenaan mukana myöskin. Hyvä, että sanoit tuon. Onko muuta? Jos ei, niin Iiris jatkaa. Yes. Yes, eli terve taas. Ja me jatketaan tässä kohtaa yritysprofiilin parissa, eli pysytään vähän vielä tuossa markkinoinnissa, mutta mä näytän taas, että miten se niin kuin käytännössä toimii. Eli me päästään tuonne yritysprofiiliin täältä meidän e-shopin kautta. Jes, se onkin ehtinyt jo kirjata ulos ja aika nopeasti heittää pihalle, jos ei mitään tapahdu. Eli täältä kohdasta markkinoi osallistumistasi ja päivitä yritysprofiili. Sitten jos olette aikaisemmin ollut meidän messuilla tai sitten meidän emoyhtiön Helsingin messukeskuksen tapahtumissa, niin ne näkyy sitten myös täällä. Eli kannattaa katsoa, että valitsette sitten oikean tapahtuman sivun, mitä lähdette muokkaamaan. Mutta valitaan tuosta toi pohjoinen teollisuus ja täällä pääsette muokkaamaan teidän näkyvyysnimeä, eli millä nimellä te sitten näytte meidän luetteloissa, niin sitä pystytte itse myös muokkaamaan. Ja tuosta pääsette näkemään noi profiilisivujen tarkemmat ohjeet. En ala käymään tätä nyt yksityiskohtaisesti läpi, mutta täällä on tosi paljon tosi kattavat ohjeet, miten nämä palikat täällä rakentuu. Semmoinen huomio, että meillä ei ole tämä katalogi käytössä tässä tapahtumassa, koska teillä ei luultavasti hirveästi tule olemaan tuotteita tai tarjouksia tämän tyyppisessä tapahtumassa, niin jätetään se tässä kohtaa pois, mutta toki jos jatkossa halutaan ottaa käyttöön, niin kuullaan totta kai toiveet siitä, niin mietitään sitten ensi tapahtumaa sitten uusiksi. Mutta jes, eli mä suosittelen täyttämään tänne vähintään teidän logon koossa 600 × 600 ja sitten joku lyhyt kuvaus, mitä te teette, mitä palveluita, tuotteita te tarjoatte. Sitten joku yhteyshenkilö olisi oikein hyvä olla. Ja sitten täällä on tämmöinen profiilin vapaa sisältö. Täällä elementteinä suosittuja on kuva ja teksti tai video ja teksti. Ne on tosi simppeleitä ja näyttäviäkin saa tehtyä näillä. Mutta tosiaan niistä ohjeista löydätte tosi kattavasti sen, että miten ne sitten tehdään. Mutta aika helppo homma. Sitten yksi toinen tosi tärkeä asia täällä täytettäväksi on täällä oikealla yläreunassa tämä tuoteryhmät. Eli täältä kannattaa käydä nakuttelemassa kaikki kohdat, mitkä teidän yritykseen tai tuotteisiin ja teidän palveluihin sopii, koska näiden avulla sitten, jos hypätään takaisin tuonne meidän nettisivuille, täältä tänne näytteelle asettajalistalaukseen, niin asiakkaat pääsee sitten täällä suodattamaan kaikki yritykset vaikka vesihuollon puolelta, niin ne pomppaa sitten tänne. Ja aika hyvin olette näitä käynytkin jo nähtävästi täyttelemässä, niin tosi hieno juttu. Mutta tässä on tosiaan tämä alusta, missä tätä profiilisivua muokkaillaan. Ja sitten täällä vasemmalla on tämä osasto-ohjelma.
Eli tänne pystytte sitten lisäämään, mikäli teillä on osastolla jotain ohjelmanumeroita, mistä haluatte, että asiakkaat saa tiedon, ihan otsikko, kuvaus, päivämäärä ja kellonaika. Muistakaa tallentaa ja julkaista, niin se tosiaan sitten pomppaa sinne meidän ohjelmakalenteriin, kun me se toivon mukaan ensi viikolla saadaan sitten julkaistua. Sitten täällä on myös lehdistötiedotteet, mutta toivoisin, että ette laita niitä tämän kautta, koska meillä ei vielä valitettavasti ne ui meidän verkkosivuille suoraan, vaan jos tänne niitä tulee, niin mä joudun käydä ne manuaalisesti napsimassa ja sitten laittamassa meidän nettisivuille, mutta meillä on uudet verkkosivut tulossa ja sen jälkeen tämä palikka on sitten käytössä, mutta se on sitten ensi tapahtuman hommia. Jos jollain on kysymyksiä nyt just tähän profiilisivuihin liittyen, niin tässä kohtaa voi kysyä. Chattiin ei ole tullut viestiä, mutta voitte laittaa, jos vielä tulee mieleen, niin me voitaisiin mennä sitten eteenpäin. Katsotaan tuolta esitykseltä, mitä meillä oli seuraavassa. Osasto-ohjelma käytiin. Sitten kutsuprosessi. Tämä voisin myös näyttää ihan tuolla eShopin puolella. Eli täältä työtilavalikosta kohta 4 kutsu asiakkaasi. Ja täältä lähetä e-kutsuja. Ja tämä on meillä myöskin nyt päivittynyt. Eli nykyään te pystytte seuraamaan, että kuinka moni, tai kun te lähetätte kutsuja, niin kuinka moni on rekisteröitynyt teidän kutsun kautta. Ja sitten tapahtuman jälkeen te myös pääsette näkemään, että kuinka moni on sitten oikeasti käynyt paikan päällä teidän kutsun kautta. Niin tämä on oikein hieno uusi elementti tähän. Mutta jos katsotaan ihan nopeasti, että miten tämä kutsun lähetys toimii, tämäkin on tosi simppeli. Tänne ui suoraan teidän tiedot, yrityksen tiedot. Ei tarvitse itse miettiä mitään markkinointitekstiä. Sitä pääsee muuttamaan, jos haluatte. Sitten vaan tänne jonkinlainen osoitelähde. Mä oon käyttänyt täällä vaan jotain testiä. Ja sitten jos haluatte laittaa tämmöisen postituslistalta tekstin, niin semmoisen voi laittaa. Sitten voitte lisätä oman logon, oman kuvan. Tuossa on nuo speksit, minkälainen kuva siihen parhaiten sopii. Sitten kun olette tyytyväisiä, pääsette tallentamaan ja esikatselu avautuu tähän sivun oikealle puolelle. Jes, näyttää hyvältä, lähetä. Ja tässä kohtaa pystytte sitten lataamaan tänne jonkinlaisen sähköpostilistan. Kaikkein näppärin on se, että jos teillä vaikka te otatte jonkun listan Exceliin ja sitten vaan muutatte Excelin CSV-muotoon ja sitten sieltä vielä tarkemmin se luetteloerotin ja lataatte sen tonne, niin se automaattisesti heittää ne osoitteet sitten tänne. Tai sitten jos olette yksittäiselle ihmiselle lähettämässä, niin sitten tuosta onnistuu. Ja sitten tuossa on myös tuommoinen täppä, mikä sallii samaan sähköpostiosoitteeseen useamman kutsun lähettämisen. Eli jos vastitatte sen, niin silloin yhdelle henkilölle voi mennä useampikin kutsu, jos siellä sähköpostilistalla on sitten vaikka useaan kertaan joku osoite. Mutta joo, tämä on aika simppeli juttu ja sitten vaan tuosta lähetä. Ja täällä on nähtävästi kysymys. Antaa tulla, Marko. Joo, eli no ihan ensiksi otetaan tässä välissä nopeasti tämmöinen, että kun tähän on tullut vähän myöhemminkin porukkaa, mikä aluksi ei kuulu kaikkia, mitä käytiin läpi, niin että tuleeko tallenne käyttöön, ja tallenne tulee käyttöön tästä esityksestä. Ja sitten kysyttiin sitä, että kuinka nopeasti suurin piirtein tallenne saadaan käyttöön. Luultavasti huomenna Ja mihin se tai tällä viikolla. Mun mielestä me tehtiin viime kerralla sillä tavalla, että me ladattiin video YouTubeen ja sitten lähetettiin teille
oikeudet vai linkki vai joku salattu linkki, se muistaakseni oli, mitä kautta te pääsette sitä katsomaan. Eli on tulossa ja diat lähetän myöskin teille sitten varmaan jo tänään tai huomenna tulee kyllä. Seuraava kysymys on Marilta, että voiko rekisteröitymiskoodin kopioida ja lisätä esim. Uutiskirjeeseensä ja omiin somepostauksiin? Kyllä pystyy. Rekisteröintilinkkiin te varmaan pääsette kaikkein näppärimmin käsiksi meidän nettisivuilta. Ootas, kun mä saan auki ton tuolta. Eli rekkarointilinkkiä löytyy aika monestakin kohdasta nettisivuilta, mutta ihan tässä etusivulla niin on täällä oikeassa yläkulmassa rekisteröidy ja sitten täältä vaan pystytte ton linkin kopsaamaan, niin sen pystyy sitten jakamaan eteenpäin. Ja lisää kysymyksiä. Onko kutsujen lähettäminen maksullista vai voi kutsuja lähettää kuinka paljon haluaa? Kutsuja voi ja pitää lähettää paljon, niin paljon kuin sielu sietää. Eli antakaa mennä vaan, ne on todellakin ihan maksuttomia. Eli kun ei ole kyse lipuista, vaan kutsuista, niin kaikki on veloituksettomia. Ja lisää, eli päätyvätkö tuonne ladatut sähköpostit Expomarkin markkinointilistalle? Vaikka meillä olisi lupaa kysytty, emme pysty sen kuinkaan sen. Parilleeko me antamaan? Mä varmistin itse asiassa tämän asian eilen. Ei päädy mitenkään meidän markkinointilistoille ja tänne ladatut listat poistuu noin kuukauden päästä tapahtuman päättymisen jälkeen. Mutta me ei päästä niihin niin kuin käsiksi, eikä käytetä niitä. Hienoa, että tuli kysymyksiä ja tuli lisää. No. Ja voiko tämän tallenteen linkkiä jakaa? Yrityksen sisäisesti kyllä, joo. Sitten täällä on tähän rekisteröimiskoodi, tarkoitan omaa rekisteröimiskoodia. Eli näemme, ketkä ilmoittavat meidän kutsumana. Eli kun sieltä näkee sen, että kuinka moni on rekisteröitynyt ja kuinka moni on tullut sisään, niin tällä varmaan tarkoitetaan sitä juuri, että näkeekö juuri, että kuka on rekisteröitynyt ja kuka tuli sisään heidän kutsumaan. Vai näkeekö vain pelkän määrän? Määrän ainoastaan. Luulisin. Tai onko meillä uusi palitka, niin Toi oli erittäin hyvä kysymys. Se voi itse asiassa olla, että sen näkeekin, että kuka, mutta me voidaan toi tarkistaa ja palata asiaan sitten myöhemmin. Voidaan itse asiassa lähettää kaikille näytteille asettajille tästä sitten viestiä, jos näin on, että niin kuin näkee niin kuin tarkasti, että kuka on rekisteröitynyt ja saapunut paikalle, mutta tämä oli erittäin hyvä kysymys. Hyvä itsekin ottaa vähän selvää. Oliko Marko vielä kysymys? Joo, sitä vastasin jo chatissa, mutta että mitä eroa on lipulla ja kutsulla. Eli että pääseekö asiakas kutsua sisään ja asiakas pääsee kutsulla sisään ja lippuja ei myydä tapahtumaan. Joo, eli ammattitapahtuma, jossa lippuja ei myydä siis ollenkaan. Eli kaikki tapahtuman vierailijat on rekisteröitynyt tapahtuma. Eli ihan veloitukset on tapahtuma kyseessä. Vielä oli ilmeisesti jotain kysymyksiä. Joo, tästä rekisteröimiskoodista. Kirjoittaako joku siellä vai? Mennäänkö eteenpäin tässä kohtaa? Mennään erittäin hyvä tuli kysymys. Ehkä mekään ei ymmärretty sun kysymystä ihan tarkalleen ottaen. Siis kun tuolta järjestelmästä lähettää niitä kutsuja, niin silloin jokaiselle sieltä tietenkin lähtee se sellainen henkilökohtainen niin kuin kutsu, joka ohjaa sitten sitä henkilöä sinne rekisteröitymään, sinne meidän rekisteröitymisjärjestelmään, joka sitten oikeuttaa siihen sisäänpääsyyn. Eli kyllä jokainen siis saa sellaisen sitten sen henkilökohtaisen
pääsylipuun tapahtumaan, kun on käynyt tekemässä sen rekisteröinnin. Kyllä. Erillistä varsinaista koodia niin kuin ei tarvitse siinä rekisteröintivaiheessa, kun tämä on veloitukseton tapahtuma, on ammattitapahtuma kysymyksessä. Eli kun ei ole sellainen tapahtuma, johon myytäisiin pääsylippuja, joissa sitten on näitä erillisiä koodeja, jonka avulla pääsee rekisteröitymään, niin tässä varsinaista sellaista koodia ei ole, jos nyt ehkä ymmärrän, mitä tarkoitat kysymyksellä. Ja selvennänkö vielä sen verran, että kutsullahan sinänsä ei pääse sisälle, että täytyy aina rekisteröityä. Eli se rekisteröinti on se juttu. Tämä oli ihan hyvä tarkennus. Mulla jotenkin, kun se on meille niin itsestäänselvyys, ehkä jopa liian itsestäänselvyys, niin sen sitten ehkä unohtaa sanoakin. Eli kutsuu rekisteröitymään ja sitten vastaanottajan tulee vielä käydä se rekisteröityminen sitten henkilökohtaisesti tekemässä. Ja sitten oli vielä tämä kysymys. Anki on kysynyt, kuinka saa lisättyä alanäyttelyasettajan, jos on yhteyshenkilö, sähköposti sekä päänäyttelyasettajalle ja alanäyttelyasettajalle. ESOP ei hyväksy samaa henkilöä yhteyshenkilöksi alanäyttelyasettajalle. Äärimmäisen hyvä kysymys ja tuo on meillä yksi ongelma. Mä sanoisin, että tässä kohtaa ei paneuduta tähän, vaan me palataan Anki sulle sitten myöhemmin, miten tämä asia saadaan ratkaistua. Mutta jos nyt ei ole enää kutsuasiaan liittyviä kysymyksiä, niin mennään asiassa eteenpäin, ettei pidätellä teitä ihan hirveän pitkään siellä linjoilla. Ja varmasti nytkin on tullut jo ihan älyttömästi asiaa, enkä odotakaan, että kaikkea muistaisitte, mutta ehkä jotkut kellot soittaa sitten, kun näitä asioita teette, että hei, mä oonkin kuullut tästä jo. Mutta sitten seuraavaksi seuraava kohta, lähetä kulkulupia. Eli jokaisella näytteelle asettajalla tulee olla oma henkilökohtainen kulkulupa, että pääsee tapahtuma-alueelle. Näytteille asettajien kulkulupa on voimassa koko tapahtuman ajan, eli ihan tuota rakennusajasta purkuaikaan, ja sitten taas rakentajan kulkulupa on voimassa ainoastaan rakennus- ja purkuaikoina. Ja kaikki kulkuluvat on velotuksettomia, eli niitä voi tehdä niin monta kuin on tarve. Ja tässä kohtaa haluan painottaa sen verran, että teettehän kulkulupia ainoastaan sellaisille henkilöille, jotka on tulossa töihin sinne teidän osastolle. Eli jos teiltä on yrityksestä tulossa ihmisiä vierailemaan, niin heidän tulee sitten rekisteröityä. Eli kulkuluvat ainoastaan niille, jotka tulee osastolle töihin. Yes. Sitten pompataan takaisin tuonne meidän esitykseen ja katsotaan, että mitä siellä olikaan sitten seuraavassa. Me käytiin itse asiassa läpi nopeasti jo tämä tietoa näytteellä asettajalle -sivu. Eli jos teille tulee jossain kohtaa mielen päälle jotain asioita, niin kannattaa käydä tsekkaamassa tämä tietoa näytteellä asettajalle -sivu. Siellä on tosi kattavasti koottu kaikenlaista infoa, päivämääriä ja sen sellaista. Jos sieltä ei löydy teille vastausta, niin sitten voitte pirautella tai laittaa maili. Sitten vähän palveluista paikan päällä. Eli perinteisesti messutoimisto palvelee tapahtuman rakennus- ja aukioloaikoina. Sinne voitte muun muassa tulla tekemään osastotilauksia, jos vaikka ne baariakkarat sieltä osastolta uupuu. Ja messutoimiston aukioloajat näette myöskin sieltä tietoa näytteelle asettajalle -sivulta. Ja se messutoimisto sijaitsee siinä pääaulassa, tai siis aulassa, siellä yksi aula on. Sitten me ollaan järjestetty teille bussikuljetuksia, eli näytteillä asettajille on ihan oma bussikuljetus tapahtuma-aamuina kaikilta meidän yhteistyöhotelleilta sekä sitten myöskin ensimmäisen päivän iltana. Sitten on myös tuommoinen ilmainen messubussi, joka liikennöi Etäparkin eli Kivisydämen ja Ouluhallin väliä puolen tunnin välein. Ja bussi kulkee Oulun rautatieaseman kautta. Ja tarkemmat tiedot
ja sitten noi ajat löytyy tuolta linkin takaa ja meidän nettisivuilta muutamastakin eri kohdasta. Tässä kohtaa haluaisin äärimmäisen rankasti painottaa, miten rajallinen pysäköinti tai siis parkkipaikkojen määrä on Ouluhallilla, ja tästä syystä halutaankin niin kuin suositella lämpimästi, että hyödynnätte noita bussikuljetuksia, joita me ollaan järjestetty, tai sitten julkista liikennettä. Mutta jos nyt joudutte omalla autolla tulla, niin näytteille asettajille on varattu oma tila, ja sinne pääsette ihan tuolla näytteillä asettajan kulkuluvalla, eli mitään erillistä pysäköintilupaa ette tarvitse. Ravintolapalveluista, niin kuin jo mainitsin, niin Ouluhallilla vastaa Nallipari Oy, ja etukäteen tilatut lounas- ja kahvilipukkeet voi noutaa alakerran kahvilasta, ja lipukkeita voi ostaa myös paikan päältä. Vähän nyt toistoa, mutta ei se mitään. Ja sitten meillä on myös ulkoalueella tuommoinen erillinen burgerpiste, JS Burger, niin sitten jos alkaa peruskotiruoka tökkimään, niin sitten ei muuta kuin burgereille pihalle. Toivotaan, että meillä on ihan todella ihana kevätsää päällä silloin. Turvallisuudesta ihan muutama sana. Eli tapahtuman järjestäjällä meillä on yleinen tapahtuman vastuuvakuutus. Eli me vastataan tapahtuman yleisestä turvallisuudesta sekä järjestyksen valvonnasta. Mutta sitten teillä näytteille asettajilla on myöskin omia vastuita. Eli toivotaan, että ette jätä arvotavaroita esille messupäivän päätyttyä. Ne on täysin teidän omalla vastuulla. Eli teidän täytyy hoitaa omat vakuutukset kuntoon, jos tarvitsette henkilö, omaisuus, ajoneuvo tai muita vastuuvakuutuksia, niin se on teidän vastuulla. Ja tässä huomiona ulkoalue ei ole aidattu, niin se kannattaa myöskin sitten ulkoalueella olevien ottaa huomioon. Ensiapupiste palvelee jokaisena tapahtumapäivänä ja se sijaitsee näytteelle asettajan sisäänkäynnin kohdalla tai sieltä päästä on sitten käynti tuonne pukuhuoneeseen 1, mutta ette varmaan sijaintia tässä kohtaa nyt laita ylös mihinkään, mutta että jos jotain sattuu, niin siellä tosiaan ensiapupiste palvelee. Ja Ouluhallin kokoontumispaikka sijaitsee pesäpallostadionin puoleisella parkkialueella takareunassa. Ja tämäkään ei varmaan tule teille mieleen jäämään, mutta tosiaan siellä puolella sijaitsee, jos nyt jotain sattuu tapahtumaan, niin sinne on sitten kokoontuminen. Sitten täällä on kysymys. Ei varsinaisesti kysymys, vaan tuohon äskeiseen Diaan vielä ehkä täydennys, kun tuossa Iiris mainitsi nämä ensiapupisteen sekä tämän kokoontumispaikan, niin sitten tapahtuma-alueen kartta, kun tulee ennen tapahtumaa, niin siinä todennäköisesti saattaa olla sitten ne kuitenkin merkattu. Siinä on merkattu. Joo, kyllä, näin on. Yes. Oliko muuta? Sitten ihan muutama tällainen muistettava asia vielä. Eli jos ette ole majoitusta varannut, niin se kannattaa kyllä pikimmiten tehdä. Mä luulen, että aika moni hotelli on jo aika lailla tupaten täynnä. Me ollaan tosiaan varattu huonekiintiöitä ja sen ainakin tiedän, että Scandic Cityn kiintiö on täynnä. Itse hotellista en ole varma, siellä saattaa vielä huoneita olla, mutta meidän kiintiö on täynnä. Mutta hotellivaraukset kannattaa nyt kyllä hoitaa kuntoon, jos vielä ei ole. Alanäytteillä asettajista ne kannattaa mahdollisimman ajoissa ilmoittaa. Meillä tosiaan painettu materiaali lähtee huhtikuun puolella jo painoon ja siinä vaiheessa sitten sen jälkeen valitettavasti ei enää pystytä jonkin tietyn päivämäärän jälkeen lisäämään sitten noihin painettuihin materiaaleihin enää näytteille asettajia.
Nyt en tässä kohtaa osaa sanoa, mikä se päivämäärä on, mutta jossain huhtikuun puolella se kuitenkin on. Eli jos on tiedossa, että alanäytteelle asettajia on tulossa, niin mahdollisimman pian. Jos olette tilannut pakettiosastoa, niin muistattehan toimittaa otsalautatekstiä taikka sitten logoa viimeistään 30 päivää ennen tapahtumaa tuommoiseen osoitteeseen kuin aineisto@expotec.fi. Ja tuosta näette tuon aineisto-ohjeen. Se löytyy myöskin sieltä meidän nettisivuilta ja varmaan on Ninankin maileissa teille tullut, mikäli olette pakettiosastoa tilannut. Ja tuossa oli vielä nyt varmaan 3. kertaan noista lehdistötiedotteista tai mediatiedotteista, että laittakaa mulle mailiin Aspaan, älkää sinne e-shoppiin. Joo, täällä oli vielä aikatauluista. En ala noita nyt käymään yksitellen läpi. Tuossa ehkä yksi hyvä huomio, jos olette sen pakettiosaston tilannut, niin osastot on valmiina sisustettavaksi tiistaina kello 10 alkaen. Että laittakaa ylös, jos teillä pakettiosasto on tilattuna, niin tuolloin pääsette sitten koristamaan ja kaunistamaan osastoanne. Ja tuohon on vielä linkannut ton meidän rakennusohjesivuston, eli jos rakennukseen tulee jotain ajatuksia, kysymyksiä, niin kannattaa tämä sivu tsekata, kannattaa muutenkin tsekata. Täällä on paljon hyödyllistä tietoa rakennusajan asioihin. Jos ei täältä löydy vastausta, niin sitten totta kai pirautelkaa, niin katsotaan. Ja loppuun vielä Ouluhallin kartta. Tuossa näkyy meidän näyttelytila sekä sitten hahmotelmaa tuosta meidän ulkonäyttelyalueesta. Tässä kohtaa kysyn, haluaako myyjät esitellä tätä. Ei välttämättä sen enempää tässä kohtaa, mutta tämä jää teille sitten muistiin, jos haluatte katsoa. Ja tästä tuli mieleen, että jos teillä on osastokorotuksia tulossa, niin muistattehan kysyä meidän asiakaspalvelusta eli meikäläiseltä sitten teidän naapureiden yhteystietoja. Eli jos osastokorotus eli yli 250 senttiä korkea tämmöinen markkinoinnillinen näkyvyys on tulossa osastolle, niin tarvitte siihen naapurin luvan, jos se tulee alle metrin päähän naapurista. No, ja sen verran ei ollut mikään kysymys, mutta luonnollisesti niin osastokorotukset ei koske ulkoaluetta. Ne on hallin sisällä olevia osastoja. Yes. Kyllä, ja sen verran vielä lisäyksenä, että jos se osastokorotus on yli sen 2,5 metriä, niin se on maksullista lisänäkyvyystilaa, eli sitten Kyllä. siitä myöskin veloitetaan sitten 500 € plus alvi kiinteä maksu. Yes. Täällä Tiinalla kommentti. Joo, ennakkotietona vielä sellainen, että ensimmäisen messupäivän iltana, siis 22.5. Järjestetään Radisson Bluessa tämmöinen verkostoitumistilaisuus ja siitä tulee lisää tietoa tuonne verkkosivuille, niin pysykäähän kanavalla. Hyvä. Kiitos Tiina ja kiitos koko tiimi. Me halutaan kiittää teitä monia katsojia siellä ruudun toisella puolella. Oli ihanaa, että teitä oli paikalla näin paljon. Mä laitan tosiaan teille nämä diat tulemaan sekä sitten linkin tähän tallenteeseen joko jo tänään tai sitten huomenna. Mutta jos ei muilla ollut enää mitään, onko kysymyksiä tullut chattiin? Ei ole kysymyksiä tullut. Jos jollain tulee myöhemmin jotain, niin ottakaa yhteyttä, soittakaa, laittakaa mailia. Me kyllä ollaan täällä teitä varten auttamassa. Tehdään tästä superhyvä tapahtuma yhdessä. Kiitos kaikille. Kiitoksia. Kiitos. Moikka. Kiitti, moi moi.